Minä olen Risto Kosonen Viinijärveltä, Pohjois-Karjalasta, kuusinkertainen kalankäsittelyn Suomen mestari, hallitseva tänäkin vuonna. Ja tulen esittelemään teille tällä videolla eri kalalajeja ja eri käsittelytapoja mahdollisimman helposti, siististi ja turvallisesti käsiteltyinä. Ja kalankäsittelyhän vaatii aina meille kunnon välineet. Ja veitti on se melkein tärkein väline, mitä me tarvitaan ensimmäisenä tuossa kalankäsittelyssä. Ja veiten täytyisi olla suurin piirtein sitten siihen hommaan tarkoitettu, eli sopiva taipuisuutta näin päin, jäykkyyttä näin päin, ei mitään peltikoneen ropelia. Ja sitten kahvaakin vähän, mistä saadaan kiinni, että on mukava pitää, että ei tarvitse rystyset valkoisena sitä puristaa. Ja saksia tarvitaan myös kalankäsittelyssä ja lusikkaakin välillä ja piikki tuossa vielä, millä pidetään sitten kiinni, että ei tarvitse sormia viedä sinne lähelle tuota leikkuu terää, eli tuota veiten terää. Sillä tavalla meillä on ilo leikata sitten kalaa vähän pitempäänkin, kun ei ole sormet haavoja täynnä. Ja sitten kun me tarvitaan vielä siisteyttä varten lastoja tuossa. Tämä on suomukalaa varten tämä lasta ja tuossa on sitten ihan tämmöistä limanpoistoa varten, että ei tarvita siinä limassa sitten ryvetellä näitä hienoja kalavileitä, mitä me ollaan ottamassa irti tai nylettyjä kaloja tai ihan mitä ollaan milloinkin tekemässä. Ja että meillä olisi kiva työskennellä tuossa näillä välineillä, niin täytyy aina niistäkin pitää huolta. Eli meillä on tässä nyt teroituspuikkoja, millä me pärjätään aina leikkuuaikana. Ja tahko on sitten ja kiilotuskone semmoinen, kun veihti menee erittäin huonoon kuntoon, mitä me tarvitaan sitten joskus välillä käyttää. Kotioloissa voi olla tämmöinen timanttiviilakin, ihan hyvä semmoinen ensiapuantaja tuolle vähän lovisemmallekin veitelle, että saadaan siitä se lastu irti. Mutta veihti ei ole sen jälkeen vielä leikkuukunnossa, että meidän täytyy sitten näyttää vielä sille puikkoon. Siitä saadaan silloin semmoinen niin kuin liukkaasti menevä veihti. Eli tämä puikon tarkoitus on käytännössä se, että saadaan pysymään tuo kierre keskellä terää kulumaan. Eli tuossa. Nyt kun veihti tuntuu leikatessa, että se tylsyy, niin tuo teroituskulman kierre kääntyy jommalle kummalle puolelle.